on oppinut tosi paljon ja myös himmaamaan, jos jostain syystä tuntuu, ettei jaksa. Mä tein koulun keskeytyksen aikana töitä ja hengähdin vähän. Sitten kun mä hain uudestaan takas ja pääsinkin, niin osa mun töistä hyväksyttiin opinnoiksi. Tuntui hyvältä huomata, että koskaan ei ole liian myöhäistä jatkaa opintoja, aika ei mennyt hukkaan ja että mä sain näyttää käytännössä mitä oikeasti osaan. Ja että nyt mulla on ammatti ja mä oon valmis mun oman alan töihin.